toteutettiin työmarkkinoilla, sosiaaliturvauudistuksessa ja nyt sitten verotuksessa ja sitten seuraavat hallitukset siivoavat tämänkin sotkun. No, mitäs tähän sanoo TEMistä työ- ja elinkeinoministeri alivaltiosihteeri Elina Pylkkänen, että miten tällainen veroale tässä tilanteessa puree aika aneemiseen Oy Suomi AB:hen meidän tilanteeseen? No, elvyttävä finanssipolitiikka nimenomaan siihen sopii, jos on aneeminen talous. Ja tässä tilanteessa on kyllä keinotkin vähissä, sillä ei meillä ole rahapolitiikkaa enää. Ei ole valuuttakurssipolitiikkaa eikä korkopolitiikkaa. Ja korkoa olisi pitänyt varmaan alentaa aiemmin jo siellä Euroopan keskuspankissa, että Suomi olisi päässyt parempaan rytmiin jo aiemmin. Eli vähän liian kauan sitten jouduttiin odottaa niitä korkopäätöksiä, koronalennuksia. Ja sitten tietysti millä inflaatio tapetaan, niin se on tietysti sillä, että kysyntää yritetään näivettää. Ja kysyntää on todellakin näivetetty niin, että ei kuluttajat oikein tahdo, tai kulutuskysyntä on heikkoa, meillä vientikysyntä on heikkoa ja se tarkoittaa vain sitä, että jollakin sitä on saatava elpymään kysyntäpuolen. Niin kuin